Neljäs luku. Te ehkä tiedätte, olenhan sen sitä paitsi itse kertonut, alkoi Svidrigailov, että minä olin velan vuoksi velkavankeudessa. Marfa Petrovna lunasti minut sillä kertaa. Hän oli kunniallinen eikä vallan tyhmäkään nainen, vaikka hän oli sangen sivistynyt. Ajatelkaa tuota mustasukkaisuutta, mutta tuo kunniallinen nainen teki kanssani sopimuksen, jota hän luultavasti säilytti kaiken avioliittomme ajan. Hän oli huomattavasti minua vanhempi. Minä olin kyllä julkea rehellisesti tunnustamaan, etten voinut luvata olla hänelle ehdottomasti uskollinen. Tämä saattoi hänet raivoon, mutta minun julkea avomielisyyteni tuntui yhtä hyvin silti miellyttävän häntä. Monien kyynelten jälkeen suostuimme seuraavaan sitoumukseen. Ensinnäkin sitouduin olemaan koskaan jättämättä häntä ja aina olemaan hänen puolisonsa. Toiseksi poistumasta koskaan hänen luvattaan. Kolmanneksi koskaan hankkimasta itselleni jotakin rakastajatarta. Marfa Petrovna salli minun neljänneksi korvaukseksi siitä saada pelailla palvelustyttöjen kanssa, mutta vain hänen salaisella suostumuksellaan. Viidenneksi oli Jumalan varjeltava minua koskaan rakastumasta omaan yhteiskuntaluokkaamme kuuluvaan naiseen. Kuudenneksi sitouduin minä, minkä Jumala kieltäköön, jos jotakin sellaista tapahtuisi, heti ilmoittamaan sen Marfa Petrovnalle. Kun me toisinaan, kuten saattoi tapahtua, tulimme erimielisiksi, vaikenin minä ja koetin olla suuttumatta. Tällä käytöksellä oli mitä parain vaikutus häneen. Hän oli ylpeä minusta. Teidän sisartanne ei hän vain voinut sietää. Se oli hänestä liikaa. En saata muuten selittää sitä, miten hän uskalsi ottaa moisen kaunottaren talonsa, kuin että hän tulisella sydämellään aivan yksinkertaisesti rakastui häneen. Kirjaimellisesti rakastui Avdotya Romanovnaan. Sitä paitsi hän otti ensi askeleen. Uskokaa, jos tahdotte, mutta hän oli alussa sangen harmistunut minulle, syystä etten minä sanonut mitään sisarenne kauneudesta. Hän syytti minua kylmyydestä. Itse en tosiaan tiedä, mitä hän tosiaan tahtoi. Luonnollisestikaan ei hän jättänyt kertomatta sisarellenne kaikkea, mitä hän tiesi minusta. Hänellä oli onneton tapa lörpötellä perhesalaisuuksistamme kaikille, mutta ennen kaikkea hän valitteli minua. Miten olisi hän silloin voinut vaieta niin uudelle ja oivalliselle ystävättärelle? Avdotya Romanovna sai sillä lailla tietää kaikki nämä salaperäiset ja mustat jutut, jotka olivat liikkeellä minusta. Minä lyön vetoa siitä, että tekin olette kuullut jonkun sellaisen. Kyllä. Lushin väitti, että te olitte syynä erään tytön kuolemaan. Onko se totta? Olkaa hyvä ja säästäkää minua noilta loukkauksilta, sanoi Svidrigailov suuttuneena. Jos tahdotte tietää jotakin koko tuosta lorusta, puhun teille siitä jonkun toisen kerran, mutta nyt. Puhuttiin myös eräästä palvelijasta, jota kohtaan olette tehnyt syntiä. Aivan oikein, riittää, keskeytti Svidrigailov ilmeisen kärsimättömänä. Minä huomaan, että kaikki tuo huvittaa teitä erinomaisesti, ja pidän sitä velvoituksena tyydyttää ensisopivassa tilaisuudessa teidän uteliaisuuttanne. Minä huomaan, että voin joutua monen ihmisen mielessä olemaan romanttisena kuvana. Te voitte siis itse huomata, miten suuressa määrin olen kiitollisuuden velassa Marfa Petrovnalle siitä, että hän puhui sisarellenne niin monia mieltä kiinnittäviä ja salaperäisiä asioita. Minä en ryhdy arvostelemaan sitä vaikutusta, minkä kaikki tämä teki häneen, mutta kaikissa mahdollisissa tapauksissa oli se edullista suunnitelmilleni. Huolimatta kaikesta siitä vastenmielisyydestä, mitä Avdotya Romanovna tunsi minua ja minun hyleksyttyä olemustani kohtaan, tunsi hän vihdoin sääliä tätä menetettyä ihmistä kohtaan. Mutta kun nuori tyttö alkaa tuntea sääliä, silloin on vasta vaara tarjolla, sillä pelastamisen toivo, halu kääntää, nostaa vaipunut korkeampiin, jalompiin harrastuksiin, herättää häntä uuteen elämään ja toimintaan. Ei ole kaukana, lukuun ottamatta muita samanlaatuisia haaveita. Minä käsitin, että lintu lentäisi itsestään silmukkaan, ja tein valmistelujani. Näyttää siltä, kuin rypistelisitte otsaanne, Rodion Romanovits. Sehän ei merkitse mitään. Tuloshan oli nollan arvoinen, siis arvoton, minulle. Tuhat tulimmaista, minä juon liiaksi viiniä. Lyhyesti sanottuna, minä uskoin, että olin katsonut hänen lävitsensä. Olkoon se sanottu minun kiitoksekseni. Te kyllä tiedätte, miten usein tuttavuuden alussa erehtyy, tuomitsee hätäisesti ja tyhmästi ja tekee havaintoja, jotka sitten ajavat karille. Tuhat tulimmaista. Miksi hän oli niin kaunis? Se ei ollut minun syyni. Sanalla sanoen, koko juttu alkoi sillä, että minä tein julkean, kevytmielisen hyökkäyksen. Avdotya Romanovna on tavattoman kaino, niin kaino, ettei koskaan ennen ole nähty tai kuultu mitään sen tapaista.
Olkaa hyvä ja huomatkaa, että puhun siitä tosiasiana. Hänen kainoutensa on suorastaan tavaton ja vahingoittaa se häntä hänen tarkasta ymmärryksestään huolimatta vihdoinkin. Juuri silloin tuli muuan tyttö talomme, Parasha, mustasilmä Parasha. Hän oli tullut toisesta kylästä ja oli palvelustyttö. En ollut nähnyt häntä koskaan ennen. Sangen sievä, mutta uskomattoman tyhmä. Itkua, kyyneleitä, huutoa. Huusi niin, että se kuului yli pihan. Siitä syntyi täydellinen skandaali. Kerran päivällisen jälkeen etsi Avdotja Romanovna minut puutarhasta ja vaati salamoivin silmin, että jättäisin Parasharukan rauhaan. Se oli, muistaakseni, ensimmäinen keskustelumme kahden kesken. Minä luonnollisesti vakuutin, että hänen toivomustensa täyttäminen oli minun kunniani, koettaen samalla näyttäytyä niin museretulta ja hämmentyneeltä kuin mahdollista. Sanalla sanoen, näyttelin osani oivallisesti. Sitten seurasi meidän keskinäinen lähenemisemme. Salaisia keskusteluja, moraalisaarnoja, rukouksia, jopa kyyneleitäkin. Ajatelkaahan, kyyneleitä. Sellaiseksi ekstaasiksi voi propaganda-intohimo kehittyä joissakin nuorissa tytöissä. Minä luonnollisesti pyytelin anteeksi onnetonta asemaani. Olin olevinani valistuksen nälässä ja janossa, ja vedin vihdoin esiin tuon horjumattoman, aina tarjolla olevan keinon, joka valloittaa kaikki naissydämet, joka ei koskaan iske syrjään, johon kaikki lankeavat. Se on vanha houkutussyötti. Imarteleminen. Mikään ei maailmassa ole vaikeampaa kuin olla avomielinen ja rehellinen. Mikään ei ole helpompaa kuin imarteleminen. Jos rehellisessä pelissä soittaa vain yhden sadasosankin ääntä väärin, heti syntyy epäsointu, ja kaikki on piloilla. Imartelemisen laita on vallan toinen. Vaikka kaikki äänet aina viimeiseen saakka olisivat väärät, ovat ne kuitenkin yhtä hyvin sointuvat, ja kuullaan niitä yhtä mieluisasti. Anna imartelun olla miten töykeätä tahansa, puolta pidetään aina totuutena. Tämä pätee kaikkien yhteiskuntaluokkien suhteen, kaikkien. Imartelulla voisi vietellä vestaneitseenkin, kuin paljon helpommin sitten tavallista kuolevaista. Tukeakseen väitettään, kertoi Svidrigailov jotakin, mitä hän sillä alalla oli kokenut. Miten hän oli voittanut kunnollisen puolison ja äidin, jonka hän sitten pilkallisesti hylkäsi, kun oli voittanut päämääränsä. Sitten hän jatkoi. Marfa Petrovna Raukka oli myös sangen heikko imartelulle, ja jos minä olisin halunnut, olisi hän testamoinut koko omaisuutensa minulle. Mutta minä juon liiaksi viiniä ja puhelen turhia. Minä toivon, ette te pane pahaksenne, jos sanonkin, että minä aloin huomata samoja vaikutuksia Avdotja Romanovnassa. Mutta minä olin tyhmä ja kärsimätön, ja turmelin sen vuoksi koko asiani. Avdotja Romanovna oli usein ja erittäinkin erään kerran ilmaissut vastenmielisyytensä silmieni ilmettä kohtaan. Sanalla sanoen, niissä paloi yhä voimakkaammin ja varomattomammin joku tuli, joka pelotti häntä, ja vihdoin saattoi hänet vihaamaan minua. Minä syrjäytän yksityisseikat. Tulos oli, että meistä tuli erimieliset. Sitten tein taas suuren tyhmyyden, kun aloin pilkata hänen kääntämisyrityksiään ja propagandaansa. Sitten esiintyi taas Parasha, eikä vain hän. Se oli koko Sodoma. Oi Rodion Romanovits, jospa te vain kerran elämässänne olisitte nähnyt, miten tuon enkelin, teidän sisarenne, silmät saattoivat salamoida. Ettekö huomaa, että olen juonut kokonaisen lasin viiniä ja olen juovuksissa? Minä puhun totta. Minä vakuutan teille, että katseet vainosivat minua unessakin. Vihdoin en enää saattanut kestää hänen hameensa kahidan kuulemista. Minä tosiaan pelkäsin tulevani sairaaksi, koska en ollut voinut kuvitella mielessäni, että saattaisi niin joutua suunniltani. Lyhyesti sanottuna, sovinto oli vallan välttämätön, mutta mahdoton. No, mitä luulette minun silloin tehneen? Ah, mille naurettavalle asteelle raivo voi saattaa ihmisen? Ottaen huomioon sen, että Avdotja Romanovna itse asiassa oli kerjäläinen. Ah, suokaa anteeksi, ei niin. Samantekevää, käsite on kuitenkin sama. Sanomme siis mieluummin. Ottaen huomioon sen, että hän eli työllään, että hän sekä huolehti äidistään että veljestään. Ah, tuhannen tulimaista, pääni menee sekaisin. Päätin tarjota hänelle koko omaisuuteni. Minulla saattoi siihen aikaan olla yli 30,000 ruplaa. Paitaksemme yhdessä joko tänne, Pietariin tai johonkin toiseen paikkaan. Uskokaa minua, minä olin häneen niin kiintynyt, että jos hän olisi sanonut, murha tai myrkytä Marfa Petrovna ja rupea naimisiin minun kanssani, olisin tehnyt sen heti ja arvelematta. Kaikki päättyi tuohon tunnettuun häväistysjuttuun, ja te voitte kuvitella raivoani, kun sain tietää, että Marfa Petrovna oli keksinyt ja melkein synnyttänyt suhteen Avdotja Romanovnan ja tuon Katalan Lussinin välille, joka on vallan samaa kuin minun ehdotukseni. Eikö totta? Eikö niin? Minä huomaan,
että te alatte käydä tarkkaavaiseksi. Te mieltä kiinnittävä nuori mies. Svidrikailo viski kärsimättömästi nyrkkinsä pöytään. Hän oli liikutuksesta muuttunut punaiseksi kasvoiltaan. Raskolnikov näki selvästi, että hänen juomansa champagnea, yksi tai puolitoista lasia, oli noussut hänen päähänsä ja päätti käyttää sitä hyväkseen. Svidrikailo tuntui hänestä sangen epäilyttävältä. No, kaiken sen perusteella, mitä olen kuullut, olen varmasti vakuutettu siitä, että te olette matkustanut tänne vain sisareni tähden, sanoi hän yhä vielä kiihottaakseen Svidrikailovia. Mitä te ajattelette? Vastasi tämä nopeasti ja näytti kokoavan ajatuksiaan. Minähän olen jo sanonut, ja sitä paitsi ei sisarenne voi sietää minua. Niin, se on totta, siitä olen vakuutettu, mutta siitä ei ole nyt kysymystä. Ja te olette sitten vakuutettu siitä, ettei hän voi sietää minua. Svidrikailov viski nyt silmää ja hymyili pilkallisesti. Te olette täysin oikeassa. Hän ei rakasta minua. Teidän ei tarvitse vannoa sitä. Miehen ja naisen, rakastajan ja rakastajattaren välillä esiintyy paljon, mikä on muualta maailmalta salassa, ja mikä heillä on yhteistä. Te siis luulette voivanne mennä takuuseen siitä, että Avdotya Romanovna inhoaa minua. Niistä lausunnoista päättäen, joita te olette kertomuksenne aikana lasketellut, näen, että teillä on tarkoituksenne ja suunnitelmanne Dunian suhteen, luonnollisesti katalat. Mitä? Olisinko tosiaan päästänyt joitakin lausuntoja? Huudahti Svidrikailov naivisti, panematta huomiota siihen epiteettiin, millä Raskolnikov oli kunnioittanut hänen tarkoituksiaan. Juuri nyt esimerkiksi olitte hieman varomaton. Miksi osoititte pelkäävänne? Minäkö pelkäisin? Pelkäisin teitä. Ennen tulee teidän pelätä minua, cher ami. Mutta mitä lorua se taas on? Minä olen saanut liiaksi päähäni, huomaan sen itse. Olinpa vähällä paljastaa itseni. Hiiten koko viini, vettä tänne. Hän otti champagnepullon ja heitti sen arvelematta ikkunasta kadulle. Vilppu toi vettä. Kaikki tuo on vain pötyä, sanoi Svidrikailov, otti märän pyyhinliinan ja kostutti sillä päätään. Minä voin yhdellä ainoalla sanalla saada teidät vaikenemaan ja muuttaa kaikki teidän epäilyksenne tomuksi ja tuhaksi. Tiedättekö esimerkiksi, että minä aion mennä naimisiin? Te puhuitte siitä kerran ennen. Vai niin, sen olen unohtanut. Sillä kertaa en voinut sanoa mitään varmaa, sillä silloin en vielä ollut edes nähnyt tulevaa puolisoani. Nyt on asianlaita vallan toinen, ja asia on melkein päätetty. Vahinko vain, ettei minulla ole aikaa, muuten pyytäisin teidän heti seuraamaan minua hänen luokseen, sillä haluaisin mielelläni kuulla teidän ajatuksenne hänestä. Ah, pentele, minulla on enää vain 2 minuuttia aikaa. Katsokaa itse, tässä on kello. Sen verran voin sanoa teille, että tuo naiminen on sangen mieltä kiinnittävä tapaus. Mitä nyt? Aiotteko taas lähteä tiehenne? En. Nyt en lähde tieheni. Vai niin? Vai ette? Saammepa nähdä. Minäpä vien teidät hänen luokseen, näytän teille morsiammeni. Mutta nyt meidän on mentävä nopeasti. Te oikealle, minä vasemmalle. Nyt alkoi Svidrikailov kertoa, miten hänen emäntänsä, rouva Rösli, oli saanut tietonsa tuskin 16-vuotiaan, hyvästä perheestä lähteneen tytön, miten hän itse oli etsinyt hänen vanhempansa ja esittänyt itsensä. Kuvaili tuota nuorta tyttöä lyhyine hameineen, luuskamaisine kumarruksineen ja miten hän oli rakastunut tytön kauneuteen. Miten kaikki oli järjestetty parhaimman mukaan, kihlajaiset vietetty ja miten he molemmat olivat vastaanottaneet vanhempien siunaukset. Sitten hän puhui kihlausajan hauskuudesta ja vertasi morsiantaan sikstiniläiseen jumalanäidin kuvaan ja kertoi hänen lapsellisen viattomista kasvonpiirteistään. Niistä runsaista lahjoista, joita hän oli antanut tytölle, miten hän oli asettanut hänet polvelleen ja suudellut häntä. Hänen punastumisestaan ja lapsellisista kyyneleistään, heidän ensimmäisestä yhdessäolostaan kahden kesken, hänen viattomuudestaan ja lapsellisesta ihastuksestaan ja niin edelleen. Kaiken tämän hän kertoi tarkasti, kaikki ne yksityiskohtineen ja vanhan elostelijan kokemuksella, ja päätti seuraavasti. Sehän on viehättävää, eikö totta? Se on sentään jonkun arvoista. No, lähdettekö kanssani morsiammeni luo? Mutta ei nyt. Vai niin, iän ja kehityksenne erilaisuus. Kaikki tuo on herättänyt teidän kevyt mielisyytenne, ja te aiotte tosiaan mennä naimisiin tuon lapsen kanssa. Kyllä, miksi en? Juuri hänen kanssaan. Jokainen ajattelee ensitilassa itseään, ja sillä on aina parasta, joka paraiten osaa pettää muita. Mitä se merkitsee, että te niin äkkiä olette muuttunut hyveen ritariksi? Säästäkää minua, olkaa hyvä. Minähän olen vain syntinen ihminen. Ja kuitenkin kannatte huolta Katerina Ivanovnan lapsista. Sillä kai on myös erikoinen syynsä, luulen mä. Nyt ymmärrän kaikki. Minä pidän lapsista. Näettekö? Pidän paljon lapsista, nauroi Svidrikailov.
Voin kertoa erään sangen mieltä kiinnittävän tapauksen, joka ei vielä ole levinnyt, ja joka juuri on yhteydessä heikkouteni kanssa lapsia kohtaan. Sitten seurasi tarkka kertomus erään mitä pahimmanlaatuisen tanssihuoneiston joistakin tapauksista, missä hän oli kohdannut erään rouvan ja hänen tyttärensä, jotka molemmat olivat tulleet maalta ja erehdyksestä sattuneet eksymään sinne. Tässäkin näyttelivät likaiset yksityiskohdat pääosaa. Hän päätti sillä, että oli tutustunut noihin molempiin maalaisiin, seurannut heitä kotiin, ja he kunnioittavat ja pitivät häntä suuressa arvossa. He ottavat minut ihastuneena vastaan ja pitävät suurena kunniana minun käyntini heidän luonaan. Jos tahdotte, voimme käydä heidän luonaan. Mutta nyt ei. Säästäkää minua likaisilta, katalilta jutuiltanne, te irstaileva, katala elostelija. Kas vain silleriä, meidän silleriämme. On vat elle la vertu senisher. Tiedättekö mitä? Minä olen tarkoituksella moisia juttuja teille, saadakseni vain kuulla teidän huudahduksianne. Ne ovat todellista nautintoa. Senpä kyllä uskon. Tunnun itsestänikin naurettavalta, mutisi Raskolnikov pilkaten. Svidrigailov nauroi täyttä kurkkoa. Vihdoin kutsui hän vilppua, maksoi ja nousi. No, tuntupa siltä kuin olisin juonut sangen paljon. Assez cause, sanoi hän. Todellista nautintoa. Senpä kyllä uskon, huudahti Raskolnikov, samoin nousten. Moisesta iljettävästä elostelijasta kuin teistä mahtaa tuntua erikoisen mieluisalta saada kertoa moisia roskaisuuksia. Erittäinkin aikoissani juuri tehdä jotakin sellaista. Todellista nautintoa. Ainakin sellaiselle ihmiselle kuin te. Se on liikuttavaa. Mitä tarkoitatte? Vastasi Svidrigailov hieman kummastuneena, katsellen Raskolnikovia. Ymmärrättekö? Teettekö? Ymmärrän yhtä ja toista. Sitä paitsi olen unohtanut. Te voitte myös suorittaa jotakin. Mutta nyt riittäköön. Minä valitan avomielisesti, etten enää voi jatkaa keskustelua kanssanne. Mutta ette te pääse minulta karkuun. Odottakaa vain. Svidrigailov läksi majatalosta. Raskolnikov seurasi häntä. Svidrigailov oli vain hieman juovuksissa, ja hänen juopumuksensa hälveni jokuisessa minuutissa. Hänellä mahtoi olla jotakin tekeillä, jotakin sangen tärkeää. Hän rypisti otsaansa. Raskolnikovia kohtaan oli hän viime hetkinä muuttunut paljon toisenlaiseksi, julkeammaksi ja pilkallisemmaksi. Tämä huomasi sen ja kävi levottomaksi. Svidrigailov tuntui hänestä sangen epäilyttävältä. Hän päätti seurata häntä. Heidän tultuaan kadulle, sanoi Svidrigailov. Te menette oikealle, minä vasemmalle, tai päinvastoin. Joka tapauksessa, adieu, mon plaisir. Me kohtaamme kyllä. Ja hän läksi oikealle, Heinätoria kohti.